Täällä ollaan Helsingin rautatieasemalla ja ollaan matkalla Tampereelle. Juna lähtee ihan kohta ja meillä on tarkoituksena mennä katsomaan Tampereen lyhytelokuvafestivaalia. Eli käydään läpi tapahtuman tarjonta, haastatellaan vieraita ja vierailijoita. Ja sen lisäksi tutustutaan myöskin tämmöiseen paikalliseen yöelämään festivaalien merkeissä. Eli kaiken näköistä pientä happeningiä hän pyörii koko ajan Tampereella tämän viikonlopun ajan. Eli nyt on lauantai aamu, juna lähtee kohta ja katsotaan mitä tapahtuu. Nyt ollaan junassa matkalla kohti Tamperetta ja täytyy myöntää, että itselläni tämä on ensimmäinen kerta, kun käy kyseisellä festivaaleilla. Eli odotahan jännitykselle, että mitä tulemaan pitää. Nyt on kuitenkin parin tunnin junamatka edessä Helsingissä Tampereella ja voitaisiin käydä sillä aikaa katsomassa vähän, että minkälainen Tampereen lyhytelokuvafestivaalien historia oikein on. Tampereen elokuvajuhlat saivat alkuissa Tampereen lyhytelokuvapäivistä, jotka järjestettiin vuonna 1969 tamperelaisen elokuvakulttuurin puuhamiehen Ilkka Kalliomäen työn tuloksena. Lyhytelokuvapäivät olivat menestys ja innostivat jatkamaan toimintaa. Heti seuraavana vuonna 1970 järjestettiin opetusministeriön, Suomen elokuvasäätiön ja Tampereen kaupungin tuella Tampereen ensimmäiset kansainväliset lyhytelokuvajuhlat. Tampereen elokuvajuhlat ovat Pohjoismaiden vanhimmat. Vasta vuonna 1979 aloitti toimintansa Pohjoismaiden toiseksi vanhin filmifestivaali, Göteborgin elokuvajuhlat. Tampereen elokuvajuhlat on alusta alkaen ollut kansainvälisesti arvostettu tapahtuma ja on sittemmin saanut arvostusta osakseen myös kotimaassa. Alkuaikoina elokuvajuhlilla esitettiin runsaat 100 elokuvaa. 90-luvun puolivälissä elokuvia esitettiin 500 molemmin puolin. Tampereen elokuvajuhlilla on 33 vuoden aikana esitetty kaikkiaan liki 9500 elokuvaa, mainosta, traileria ja videota. Kävijöitä festivaaleilla on ollut vuosien saatossa noin 550 000. Ohjelman loppupuolella pureudutaan itse päätapahtumaan sekä leffakilpailujen voittajiin, mutta ensimmäisen vartin vietämme Roska-elokuvafestivaalin parissa, eli kyseessä on Tampereen elokuvajuhlien tytärtapahtuma, joka tarjoaa suomalaista vaihtoehtoista harrastelija-elokuvaa. YÖ-talon baarissa ollaan ja mulla on vierellä kaksi Roska-elokuvafestivaalin järjestäjähahmoa. Ja milloinka Roska-elokuvafestivaali oikein sai alkunsa? 3,5 vuotta sitten silloinen festivaalin järjestäjä Kai Mäkelä sai idean tästä festivaalista ja keskusteli lyhytelokuvajuhlien sen hetkisen toiminnanjohtajan kanssa ja hän päätyi siihen, että se otetaan lyhytelokuvajuhlien ohjelmistoon. Tampereen lyhytelokuvafestivaalilla on varmaan moni ihmisten mielessä vähän niin kuin elitistinen leima. Niin onko tämä Roska-elokuvafestivaalin perustumisessa ollut semmoista motivaatiota, että missään vaiheessa halutaan vähän niin kuin tavallaan palata ruohonjuuritasolle? Kyllä mä luulen, että se on silloisen toiminnanjohtajan niin kuin mielessä ollut, että saadaan tämmöinen vähän niin kuin kepeämpi tapahtumaohjelmisto. Onko teillä minkälaista ennakkosensuuria, että pääsikö tänne kaikki elokuvat näytille ja jos ei pääse, niin mitkä ne kriteerit oikein on? No siis kriteerit on se, että mitkä me katsotaan, että sopii ohjelmistoon. Me ei meillä mitään sensuuria ole muuta kuin siis ihan oma mieli, että tänäkään vuonna ei ole mitään niin kuin elokuvaa niin kuin mistään syystä jätetty pois, että siinä olisi jotain sellaista, että me ei voida näyttää. Että tietenkin vaan kaikki niin kuin tylsimmät on jätetty pois. Ei ole sitten niin kuin mitään moraalisia kriteereitä tai niin kuin, että oma etiikka ei välttämättä sitten anna lupaa näyttää jotain elokuvaa? No ei tänä vuonna. Aikaisempina vuosina on kyllä ollut muutamia elokuvia, mitkä on jäänyt näyttämättä sen takia, mutta ei tänä vuonna. Voiko se kertoa ihan, että minkälaisia syitä on ollut sitten, että tätä elokuvaa ei ole näytetty? Mikä on niin kuin se raja, että jopa Roska-elokuva festivaaleille ei pääse? No mitä mä oon kuullut, niin lähinnä jotain niin kuin tällaista invaliideihin kohdistuvaa väkivaltaa ei ole haluttu näyttää. Onko suunnitelmissa missään vaiheessa laittaa kilpailua pystyyn niin kuin Roska-elokuvafestivaalin ympärille? Ei kai siinä nyt varsinaisesti mitään suunnitelmia ole ollut vielä. Jotain niin kuin huumoripalkintoja oli suunnitteilla, että tänä vuonna jaettaisiin, mutta ei varmaan siinä. No ei, se ei ole edes mun mielestä ihan hirveän järkevää tässä vaiheessa. Melkein pitäisi perustaa oma festivaali niin kuin amatöörileffoille. Monta kertaa aikaisemmin käynyt Roska-elokuvafestivaaleilla? Kyllä tämä on ihan ensimmäinen kerta. Ensimmäinen mullakin. Kyllä tuli eka kerta nyt tänään. Eka kerta. Ensimmäinen. Mä oon pari vuotta sitten käynyt.
Mulla on nyt vieressä Insane Paasas-niminen tiimi, joka on tehnyt muun muassa Lataamon viime vuotessa leffakilpailun voittaja-elokuvan nimeltään Vihreä uhka, jonka varmaan moni katsoja myöskin muistaa. Oletteko käynyt aikaisemmin paljon näillä Tampereen elokuvafestivaaleilla? Oon sitä tullut tuossa muutama vuosi. Käytiin Roska-elokuvafestivaaleilla, sitten on jotain elokuvia katsottu. Joo, sama, että eilen viimeksi kävin katsoa jotain ulkomaista kilpailua. Ja... Mitäs mieltä te ylipäätään otetaan tästä tapahtumasta ihan niin tuon sisällön suhteen ja sitten niin järjestelijän suhteen ja niin poispäin? En mä tiedä, yleensäkin niin Tampere Film Festivalin noin, just mitä mä kävin katsoa jotain ulkomaista kilpailua ja jotain kotimaista käynyt, niin siellä on ihan hyvät järjestelyt ja hyvä meininki ja hyviä leffoja ja sillä lailla. Täällä mä en niin hirveästi, no, kyllä mä tuossa pari leffaa katsoin ja ne vaikutti ihan jeesiltä. Ja, mutta en tiedä, mun mielestä taso on noussut jonkun verran jälleen. Et kyllä se joka vuosi aina mun mielestä paranee ainakin. Housing wong lai hong dong, hong dong wong goi wong na, housing wong se, wong housing toro. Mitä se on pitänyt tapahtumasta? No aikamoista menoa. Hauska nähdä amatöörigenren kerma. Ihan hauska festari. Aivan loistava. Tosi hienoa, että tällaisia järjestetään. Hyviä elokuvia. On ollut oikein hyviä pätkejä kyllä, että on ollut sopivan vähän tuota zombimeininkiä, että vähän tullut eteenpäin tätä kasariluvulta. Joo, ja kyllä mä oon niinku positiivisesti yllättynyt muutamista teoksista, että kyllä leuka putos. Mulla on nyt vieressä Trash Video Team, joka on tuttu monille Latamon katsojille. Miehen haasteltiin viime syksynä. Ja, miten on festivaalit menneet tähän mennessä? Just näytettiin tuossa meidän leffat ja sai kyllä ihan helvetin hyvän vastaanoton. Et siellä oli se meidän uuden leffan traileri ja Juhlajätkät kolmonen. Ja kyllä jengi taisi digata siitä ihan silleen, ihan vitun jees. Oletteko käynyt paljon Tampereen elokuvafestivaalilla aikaisemmin ja mitä olette pitänyt ylipäätään tapahtumasta? Ainoa mitä me ollaan käyty ollaan Roska-festivaalilla, mutta se on mun mielestä aika hyvä. Näillä leffafestareilla niin näillä on jotain eteläamerikkalaisia, urkualaisia taideelokuvia ja kuka niitä haluaa nähdä. Tulkaa Roska-festareille ensi vuonna, niin näette oikeasti niin hyviä leffoja, mitä on kiva katsoa. Mitä mieltä olet sitä nimestä, että täällä kuitenkin on paljon elokuvia, jotka eivät oikeasti ole niinku roskaa millään tavalla, että ne on aika laadukkaasti tehtyä, niin miten toi nimi uppoaa teihin? No siis meillähän se sopii ihan helvetin hyvin, että siis me ollaan Trash Video, niin, totta kai niinku roskafistareille tuodaan, mutta siis se nyt on vaan se semmonen yleismääre, että jengi katsoo, että roskafestari, niin se eti herättää semmoisen kiinnostuksen, että täällä näkee jotain semmoista epätavallista ja normaalista poikkeavaa, ja mun mielestä se on niinku se pointti ehkä tässä roskafestareilla, että vaikka ei täällä kaikki olekaan roskaa, niin täällä on kuitenkin semmoista niinku valtavirrasta poikkeavaa, jos voi sanoa, niin mun mielestä se on helvetin hyvä juttu. Minkä takia tämmöinen tapahtuma pitää olla? Mun mielestä se on helvetin hyvä juttu, että tämmöistä yleensäkin järjestetään missään, koska ei tämmöistä vastaavaa muuta ole tehty niinku. Koska täältähän ne mahdolliset tähdet lähtee, tai ehkä tahansa lähtee, että kaikkihan on varmasti tehnyt jossain vaiheessa jotain omaa juttua ihan omilla niin kuin puitteilla, niin kuin ihan pienillä puitteilla, ihan mitä vaan. Ja tästähän ne niin kuin lähtee. Tosi hyvä mun mielestä, että niin kuin on joku foorumi, missä näyttää, että niin kuin ehkä täälläkin jossain takahikijällä pystytään johonkin. Niin kuin. Kun tää järjestetään tässä niin kuin filkkareiden yhteydessä, niin ehkä se jengi, mikä niin kuin tulee filkkareille katsoa niitä urkualaisia taideelokuvia, niin sitä jollain tavalla eksyy tänne ja näkee vähän sitä niinku just sen niinku valta tai semmoisen niinku yleisesti hyväksytyn ja niinku moraalisen tason alapuolelta. Näkee niinku sitä meininkiä, niin ne ehkä avaa niiden silmiä, että joo, että voisi niinku tämmöstäkin olla, että ei niinku pelkästään sitä taidetta ja sitä semmoista hienoa elokuvaa, vaan se, että niinku tämä tekemisen ilo mun mielestä täältä paistaa niin kuin läpitte tosi paljon. Ja se on mun mielestä hyvä krediitti tämmöiselle amatööriskenelle kokonaisuudessaan, että just se tekemisen ilo näkyy näistä leffoista, mitä täällä on. Vanhemmat vie lapsiaan niin jalkapallotreeneihin ja jääkiekkotreeneihin, niin miksei lapset vois harrastaa vaikka elokuvan tekemistä? Koska niin kuin, tää on se, missä kaikki taiteen muodot niin kuin yhdistyy. Ja niin kuin, jos tää ei kehitä ihmistä johonkin, niin
niin kuin, mikä sitä kehittää. Minkä kouluarvosana annat tälle tapahtumalle? 9. 10 Miikka. Varmaan joku 8,5. 8. 8. Kyllä tässä sen 8 pintaan menee. Tällä hetkellä joku 6,5-7. 8,5 tai 8 plus. Täyskymppi. Ihan loistavaa. Mä voisin laskea sen sitten ihan 7 noiden teknisten ongelmien takia. Eihän niille mitään voi, mutta ne kyllä vähän ärsytti paikoin tuossa. Ääni ja välillä kuvakin. Tämänvuotisen roskailukoafestivaalin taso oli hyvä, vaikka todelliset huiput olivatkin harvassa. Useat festivaaleilla nähdyistä leffoista olivat jo entuudestaan tuttuja Lataamon katsojille. Suurimman vaikutuksen festivaaleilla teki kuitenkin 20-minuuttinen tieteisjännäri Peak Ride. Paikan päällä tekijöiltä ei saatu haastattelua, mutta onneksi treffit Helsingissä tuottivat tulosta ja Peak Ridein tekijäporukan haastattelu sekä itse elokuva tulevat Lataamosta lähiviikkoina. Nyt lähdetään kuitenkin hetkeksi pois elokuvien parista, sillä paikallinen videontekijätiimi eli Trash Video esittelee meille hieman Tampereen yöelämää. Voitko kertoa, että missä me ollaan juuri nyt? No, tää on vanha monttu Tampere ja aika vitun hyvä rokkimesta. Monttu on muista hyvä paikka. Eli nyt me ollaan jättämässä monttu taakse, mihin me mennään seuraavaksi? Semafoori on sellainen hyvä paikka, että jos rahaa ei ole, niin se on halpaa kaljaa, hyviä naisia. Ja nyt ollaan semafoorissa ja tässä on paikalla... Mikä sun nimi muuten on? Jussi. Tarkemmin sanotaan. Jussi se on edelleen. Mitäs mieltä oot tästä semafoorin ravintolassa, kun Tampereella ollaan? Tää on mukava, edullinen paikka joko pistäytyä tai vaikka juopotella, jos siltä tuntuu. Onks käynyt täällä aikaisemmin? No, semaforihan on minun suosikki paikkani. Käyn täällä kerran viikossa vähintään. Ja jos sen kävis kerran viikossa, niin ainakin 4 kertaa kuukaudessa. Mitä sä oot mieltä tästä paikasta? Mun mielestä tää on ehdottomasti opiskelijaystävällinen paikka ja... Tää kuponki puhuu puolestaan. Näyttää vähän siltä, että tää... Baarikierros Trash-videon kanssa loppui ihan täysin kesken yhtäkkiä. Elikkä mä kävin tuossa kuvailemassa kaupungilla vähän kuvituskuvaohjelmaa varten. Ja kun menin takaisin baariin, niin miehet olivat hävinneet, että en tiedä minne ovat menneet. Ehkä kotia nukkumaan. Mutta festivaaliohjelma kuitenkin jatkuu ja seuraavaksi on tarkoitus mennä tuonne itse päälle.